Jännitys tiivistyy. Tuolla lavan reunamilla jo rapistellaan kukkapapereita. Se tarkoittaa sitä, että seuraavaksi on tullut aika palkita vuoden sijoittaja ja vuoden sijoitusteko 2023. Kutsutaan tänne lavalle Nordnetin maajohtaja Suvi Tuppurainen. Jasmin. Mä olen Suvi Tuppurainen, Nordnetin maajohtaja Suomessa, ja seuraavat 20 minuuttia mulla on ilo puhua suomalaisista sijoitusvaikuttajista, ja mä saan myös tänne lavalle ne, ketkä on kerännyt seuraajajoukkoja ja kannatusta, ja heidän kanssa me puhutaan siitä, millaista on olla sijoitusvaikuttaja silloin, kun pörssit heiluu. Ei välttämättä ihan samanlaista kuin silloin, kun markkinat rallattelee ylöspäin. Vuoden sijoittajakilpailun tavoitteena on nostaa esiin niitä yksityissijoittajia ja myös monipuolisesti niitä tahoja, jotka edistää tätä sijoitusaiheesta keskustelua, mitä me käydään erilaisilla foorumeilla. Mun mielestä on tärkeää nostaa esiin näitä roolimalleja, ja tämä kilpailu järjestetäänkin nyt jo 6. kertaa. Nämä henkilöt ja sitten myös yhteisöt ja muut tahot on sellaisia, että he nimenomaan sillä omalla toiminnallaan, eli eivät ole välttämättä töissä pankeissa, vaan sillä omalla toiminnallaan, ehkä myös vapaa-ajan toiminnalla, tekevät meille kaikille hyvää ja antavat sellaisia inspiraatioja ja vinkkejä, minkä perusteella me voidaan muut sitten tehdä sijoituspäätöksiä. Mä olen viime vuosien aikana ollut todella vaikuttunut siitä sijoituskeskustelusta, mitä Suomessa käydään. Suomalaiset on mun mielestä tosi avoimia tällä hetkellä puhumaan taloudesta, puhumaan raha-asioista, omista sijoituksista, ja mä oon ilolla seurannut tätä kehitystä. Sijoittamisessa tarvitaan erilaisia roolimalleja, ja kuten mä sanoin, tämä kilpailu järjestettiin nyt 6. kertaa, ja me ollaan pystytty nostamaan tässä vuosien varrella useita ehdokkaita. Tässä on ollut 37 yksityissijoittajaa, ja sitten vuoden sijoitusteoksi on muun muassa ollut ehdolla 23 eri tahoa. Näiden lisäksi me ollaan myös kysytty joitain tahoja mukaan tähän kilpailuun, ja ehkä joku on saattanut sitten kieltäytyä. Mutta aina on pyritty siihen, että olisi jokaiselle jotakin, kun me ollaan tehty näitä listoja. Tässä näkyy myös kuvissa näitä viime vuosien voittajia. Siellä on aika laajasti edustettuna miehiä ja naisia, eri ikäisiä, ja sitten on myös erilaisia tekoja. Tämä kilpailu on sellainen, joka järjestetään yleisöäänestyksellä. Ja yleisöäänestys oli tuossa lokakuussa, pitkä aika, ja saatiin ihan hyvin ääniä. Kiitos kaikista niistä, reilu 2500 ääntä tänä vuonna, ja nämä finalistit 24 ehdokkaasta valitsi kilpailun tuomaristo. Siihen kuuluu mun lisäksi Kauppalehden uutispäällikkö Lauri Sihvonen ja sitten viime vuoden voittajat. Mamma Petalar-podcastin Jasmin Hamid oli tässä tuomaristossa mukana, ja sitten Päivi Rantanen, joka oli siis vuoden sijoittaja 2022. He on siis tästä 24 ehdokkaasta valinnut nämä finalistit. Ja näistä finalisteista nyt sitten siinä yleisöäänestyksessä te ja kaikki muut, jotka seurasi talousmedioita, niin on äänestänyt sitten omaa ehdokasta. Nyt on tullut aika julkistaa, kuka on vuoden sijoittaja 2023 ja mikä taho saa tämän vuoden sijoitustekotittelin. Jännitys tiivistyy ja me ei pidätellä hirveän kauaa teitä jännityksessä. Ensimmäinen vuoden sijoittajavoittaja tuolta vuodelta 2018, hän oli Aki Pyysing. Hän on nostanut tämän vuoden voittajan tuoreesta kirjasta muun muassa tällaisen
kohdan. Mä näin Akin itse asiassa tuossa aikaisemmin, mä sanoin, että mä mainitsen hänet tässä lavalla, niin sekin on turvattu, että mä saan käyttää tätä nostoa. Aki kirjoitti näin, että kirjassa on monessa kohdassa mainittu, että osakemarkkinat ovat ainoa paikka maailmassa, missä ihmiset juoksevat kauppaan kuultuaan hinnan korotuksista ja juoksevat kaupasta ulos, kun alennusmyynti alkaa. Osuvasti sanottu, ehkä moni jo arvaa tämän vuoden voittajan. Voittaja keräsi tämän kategorian äänistä 44%. Hän aloitti sijoittamisen nuorena, 17-vuotiaana kesätyörahoilla. Hän on kirjoittanut tässä omavaraisuushaaste-blogissa 8 vuoden aikana yli 700 kirjoitusta. Miettikää, minkälaista inspiraatiota hän on antanut meille kaikille. Hänen tuore kirja tältä vuodelta on nimeltään Viisas sijoittaja, tunne itsesi ja osakemarkkinat. Tervetuloa lavalle vuoden sijoittaja 2023, Esa Juntunen. Paljon onnea! Onnea. Ja tässä Esa kukitetaan ja hän saa hienon sertifikaatin, ja se mitä tässä ei jaeta, niin hän saa myös kirjekuoren, missä on taloudellista hyvää. Me otetaan Esalle tässä heti seuraa. Sopiiko se? Toinen kategoria, eli vuoden sijoitusteko-kategoria. Siinä yleisöäänestys oli aluksi kahden ehdokkaan välillä hyvin tasasta, mutta loppukiri sitten onnistui ehkä vähän paremmin toisella. Lopulta voittoon jopa 48% äänisaalilla nousi talousaiheinen sosiaalisen median kanava, joka on saanut alkunsa samannimisestä podcastista. Moni julkisuuden henkilö bisnesmaailmasta ja politiikasta on ollut näiden henkilöiden kanssa puhumassa avoimesti rahasta ja sijoittamisesta. Ja pidemmittä puheitta vuoden sijoitusteko 2023 on Sijoituskästi. Paljon onnea! Kevin Van Desselin ja Teemu Liilan aloittama Sijoituskästi ei ole enää pelkkä 2 miehen podcast, niin kuin näette tässä. Siinä on mukana iso tiimi, samalla lailla ajattelevia henkilöitä, intohimolla talouteen suhtautuvia. Mukana on Iikka Mutanen, Aaro Lahtinen, Toomai Virtanen ja Emil Piippo. Ja Heikki Keskiväli ei päässyt paikalle, mutta lähetetään Heikille terveiset tässä myös. Paljon onnea! Parhaimmat onnittelut teidän saavutuksista, ja nyt me voitaisiin jäädä tässä kolmisin. Haluatteko te antaa ne käsistä pois vai kuinka on helpompi puhua? Te saatte ainakin mikrofonin, niin te voitte jäädä vaikka siihen kyllä. Ja saatte, oliko teillä 1 mikrofoni? Toimiko tämä? Joo. Te unohditte napata mikrofonin. No me otetaan se tästä vielä. Tämmöistä se on. Kato, voiton huuma, niin mikrofonitkin jää. Se ei haittaa mitään. Hyvä. Meillä on reilu 10 minuuttia aikaa, ja viime vuonna puhuttiin voittajien kanssa tällä samalla lavalla sijoitusvaikuttajan vastuusta. Se tuntui silloin meille kaikille olevan aika ajankohtainen aihe. Tänä vuonna te tiedätte, minkä aiheen mä oon valinnut, koska mä sen laitoin teille etukäteen. Meidän on pakko puhua tästä pörssivuodesta. Mutta ennen kuin mennään siihen, kerrataan vielä lyhyesti, miksi tarvitaan sijoitusvaikuttajia. Oletteko te samaa mieltä mun kanssa tästä? Miten te kiteytätte sen? Miksi me tarvitaan tätä kilpailua? Miksi me tarvitaan näitä 10 ihmisiä, joita nostetaan esiin? Esa, aloita, sä ole hyvä.
Joo, no itse mä koen ainakin, että se oma duuni tulee intohimosta sijoittamista kohtaan, mutta oikeastaan samoista asioista, mitä Karo käsitteli tuossa äsken, eli se pitkäjänteisyyden korostaminen ja se, että tämmöisenäkin aikoina niin edelleen kannattaa olla siellä, kannattaa ostaa, eikä juosta ulos sieltä kaupasta, niin kuin Suvi sanoi. Joo, ja mun mielestä me tarvitaan ihmisiä, ketkä demokratisoi sitä sijoittamisen ilosanomaa ja tuo siitä informaatiota, joka on helposti kaikille saatavilla. Ja musta on nättiä, että meitä on sitä enemmän, niistä parempi. Sä voit Teemu kommentoida sitä, että miltä voitto tuntuu. Voitto tuntuu ihan mahtavalta. Kiitos vaan. Ihan ei voi sanoin kuvailla fiilistä. Kiitos kaikille, ketkä äänesti. Millaiseksi te olette kokenut tämän haastavan pörssivuoden? Me puhutaan nyt yleisesti. Täällä meidän joukossa on tietysti niitä, jotka on tehnyt hyviä sijoituksia ja joku on osannut poimia vaikka nämä amerikkalaiset teknologiajätit ja sijoittanut vaan niihin. Ja on ihan, että mitä te puhutte tämmöisestä ankeasta pörssivuodesta, mutta ehkä joitain muita se saattaa kiinnostaa. Niin millaiseksi te olette kokenut tämän pörssivuoden? Siis mun mielestä on ollut aika kotosa, koska siis... Kotoisa? Joo, kyllä, koska 2008, kun mä aloitin, oli finanssikriisin, oltiin aika lähellä pohjia ja sitten silloin oltiin sillä, että katso pörssiä minä tahansa päivänä, mitä tahansa osti, niin se laski 3-4% päivässä. Ja sitä vaan jatkuu kuukaudesta toiseen ja toiseen. Ja semmoista aikaa ei oikeastaan ollut sen jälkeen, kun mä aloitin sijoittamisen 15 vuotta sitten. Et tässä oli kumminkin aika pitkä poikkeuksellinen nousukausi, niin oikeastaan tämähän on aivan naurettava hyvä aika aloittaa sijoittaminen, niin kuin se 2008kin oli. Joo, tosi mielenkiintoinen pörssivuosi ollut ja niin kuin tuossa Esa lainattiinkin, että kumma kun jengi katoo pörssistä alennusmyyntiä aikana, niin se oli tosi hyvä tavallaan esimerkki siitä, että mun mielestä on ollut tosi kiinnostava nimenomaan puhua nyt sijoittamisesta, on pystynyt tuoda ne esimerkit hyvin esille, että tässä on tosi fiksu aloittaa sijoittaminen siitä huolimatta, vaikka pörssissä menee huonosti ja sehän tarjoaa ne parhaat ostopaikat muutenkin yleensä. Oliko se mulkin tähän kommentteja? Sä voit ehkä sanoa, että onko tämä näkynyt teidän tekemisessä, että oletteko joutunut miettimään aiheita todella paljon enemmän sen takia, kun on ollut erilainen pörssivuosi, vai onko tämä vaikuttanut teidän tekemiseen? Joo, no siis meillähän oli tosi mahtava tilanne silloin aloittaa sijoituskästi melkein 3,5 vuotta sitten, koska oli nousumarkkina. Kaikki innostui sijoittamisesta ja me saatiin sitä kautta innokkaita sijoituskästin kuuntelijoita lisää, mutta ehkä me ollaan opittu, että tärkeintä on se, että se keskustelun taso on laadukasta ja siellä on kiinnostavia ihmisiä, ketkä tuo omia näkökantoja. Että se ei oikeastaan meidän tekemiseen vaikuttanut mitenkään. Että enemmän semmoinen pitkäjänteinen, tasaisen tappava, hyvä tekeminen on ollut meille se niin kuin pääfokus. Sopiiko kysyä, että onko ollut helpompi vai vaikeampi saada vaikka vieraita tänä vuonna kuin aikaisemmin? Varmaan helpompi joka vuosi, koska me kuitenkin ollaan kasvettu ja me ollaan saatu mahtavia vieraita, niin se on varmaan tuonut semmoista tietynlaista uskottavuutta myös meille, että se on ollut ehkä voimakkaampi vaikutus kuin jollakin markkinasyklillä. Ja samoista aiheista on kuitenkin puhuttu näiden vieraiden kanssa. Kyllä, ehdottomasti vähän ehkä laajentunut meidän kohdalla myös yrittäjyyteen kokonaisvaltaisemmin vielä. Mutta totta kai ehkä huomaa myös sellaista, että pikkuhiljaa ihmiset alkaa ymmärtää sitä, että myös laskumarkkina-aikana on ok sijoittaa. Että ehkä se sijoitusvaikuttajien rooli näkyy siinä, että nykyään uskalletaan sijoittaa myös huonoina aikoina pikkasen enemmän. Esa, mun täytyy kysyä sulta 700 blogikirjoitusta, niin mistä ne... Kerro nyt meille, mistä me tiedetään, mistä sä kirjoitat, mutta vielä niin kuin syvällisemmin se, että mistä ne aiheet oikeasti syntyy, että sä teet sen tekstin. No siis aiheita on ympärillä ihan kaikkialla koko ajan, että siis mullahan on tällä hetkellä 500 draftia, mulla ei vaan aika 500. riitä. Niin, että siis aiheet ei lopu ja siis kun useinhan tapahtuu myös sillä tavalla, että kun tapahtuu jotain reaalia, jos vaikka nämä Finnairin merkintäanne tai vaikka se Kempowerin tosi raju liike toiseen, niin kuin molempiin suuntiin, niin siis kun on niitä ajattomia aiheita, mistä voi kirjoittaa oikeastaan ihan loputtomasti, mutta sitten myös on ajankohtaisia aiheita, niin kyllähän tekemistä riittää. Oletko kokenut, että oletko saanut samanlaista palautetta sun teksteistä tänä vuonna vai onko tämä markkina jotenkin vaikuttanut ihmisten antamaan palautteeseen tai onko tullut tykkäyksiä vähemmän tai onko mitään sellaista? Siis ainut ero oli oikeastaan silloin, kun tämä
kurssilasku alkoi sen kaikista pahimman hypen jälkeen, niin sitten siinä huomasi, että niin blogin lukijamäärät laskee täysin samaa tahtia pörssien kanssa. Eli siinä oli semmoinen ihan suora korrelaatio. Mutta sitten nyt kun on menty tätä pitkää tasasta, niin sitten ne on aika tasottunut ja musta tuntuu, että ihmiset on taas kiinnostunut, koska musta tuntuu, että kun sijoittamista edelleen puhutaan, eikä se vanha totuus ei pidä paikkaansa, että loppuu FIRE-uutiset ja sijoittamisesta ei enää puhuta sitten, kun pörssit laskee, vaan kyllähän se edelleen pysyy ihmisten keskuudessa. Että kyllä maailma on muuttunut 15 vuoden aikana, kun itse sijoittanut niin tosi paljon mun mielestä siitä, mitä sijoittamista puhutaan. Eli sä sanoit, että lukijoiden määrä laski silloin, kun pörssikurssit lähti laskuun. Jos me tehdään tämmöinen ESA-indeksi, niin voit sä kertoa meille, milloin sun lukijamäärät lähtee nousuun? Voidaanko me siitä ennakoida se, että milloin pörssi lähtee nousuun? Mä itse asiassa kirjoitin Viisaussijoittajassa siitä justiinsa, että mä katsoin Google Analyticsista oman blogin tietoja ja vertasin niitä pörssidataa. Ja kyllä siinä oli yllättävän paljon korrelaatioa ja oikeastaan ihan sama asia oli listaantumisantianalyyseissä. Silloin kun mä tein niitä siihen kovimpaa hypeaikaa, niin esimerkiksi just Ken Power ja Inderes, niin pystyi melkein suoraan vetämään, että kuinka paljon oli blogilukijoita, niin sitä enemmän se pörssikurssi nousee ekana päivänä. Että kyllä siinä on jonkun verran korrelaatiot löytyy. Teemu, kerro, te olette muutaman päivän nyt tiennyt, että tämä voitto tuli kotiin. Mä soitin teille, niin oletteko te ehtinyt miettiä, miten te hyödynnätte tätä voittoa ja muuttaako tämä teidän tekemistä jollain lailla? Joo, no ehdittiin varaa saunailta tälle illalle, se ainakin ensimmäisenä. Mutta ehkä se luo itsevarmuutta tekemiseen ja tosiaan kiitos kaikille, ketkä on meitä kuunnellut, äänestänyt, antanut palautetta. Ja se on ihan mahtava homma, että olette messissä ollut koko ajan. Kiitos myös tietysti meidän tyttöystävät ja perhe, vanhemmat ja kaverit, ketkä meitä fiksumpina heittää meille vinkkejä välillä. Ja esimerkiksi meillä on tuollainen presidenttiperjantai-sarja ja mä en osaa politiikkaa yhtään, niin ilman mun äitiä mä en olisi kyllä päässyt noista jaksoista niin kuin läpi. Että iso kiitos kaikille, ketkä on jeesannut. Joo, itsekin haluan kyllä kiittää kaikki, jotka äänesti, mutta myös kaikki, ketkä on kuunnellut tai tykännyt tai jakanut tai näyttänyt jollakin tavalla tukea, että tavallaan ilmanhan niitä tyyppejä niin ei olisi sijoituskästi olemassakaan. Ja kiitos myös meidän läheisille ja klassinen kiitos Suomen sijoittajakansa. Ja unohtu kiittää, koska ihan yhtä lailla te olette palkinnon ansainnut, mutta meidän koko tiimi, kaikki Heikki, joka ei ole paikalla, Emil, Aaro, Tooma, Iikka, niin ihan mahtavaa tekemistä. Jätkät tekee joka päivä ihan huikeat duunia ja välillä jopa yön yli, mistä mä oon vähän huolissaan, mutta ehkä se siitä. Esa, muuttaako voitto sun tekemistä? Sä tiesit myös tässä muutaman päivän aikaisemmin, oot ehtinyt miettiä, niin muuttuuko joku vai mitä oot suunnitellut? No oikeastaan pitää sanoa sama, että tosiaan tämä on ollut aika pitkä tie, että kumminkin suurimman osa ajasta mä ollut anonyyminä siellä blogin takana ja tänä vuonna tosiaan tuli vasta omalla nimellä vaikka 700 tekstiä kirjoitettu ja yksi kirja, joka kulminoituu siihen, niin kiitos kaikille, jotka on matkan varrella lukenut kirjan tai blogia tai ihan mitä tahansa ja tietysti kaikille äänestäjille, että toi yllätti tosi paljon, kuinka paljon niitä ääniä tuli. Ehkä en mä usko, että mikään muuttuu. Että toivottavasti ne, jotka ei ole lukenut vielä kirjaa, lukee kirjan, koska kyllä se on saanut tosi hyvää palautetta ja saa edelleen tosi hyvää palautetta. Ja vaikka se blogi on se, missä 700 tekstiä on, niin kyllä se mun kaikki ne opit ja kaikki, mitä mä oon oppinut 15 vuoden aikana, niin, ja hyviä tarinoita, niin löytyy siitä 500 sivusta, mitä mä kirjoitin sitä kirjaa. Suuresti onnea voittajille ja onnittelut myös kaikille finalisteille, ketkä tänä vuonna sai huomioon. Se on todella kunnia saada myös tämä finaalipaikka ja kaikki aikaisempien vuosien finalistit on myös sitten hyötyneet tästä näkyvyydestä. Kiitos tuomaristo, joka valitsi ehdokkaat 24 vaihtoehdosta ja tietenkin kiitokset yleisölle. Yli 2500 ääntä saatiin. Uploadien saattelemena me otetaan vielä muutamat valokuvat. Meillä on minuutti aikaa, me käytetään meidän lava-aika kunnolla ja otetaan muutamat valokuvat. Ja jos mä saan pyytää vaikka kukat heille tähän, niin haluatteko te ottaa ehkä noikin vielä? Niin. Ja haluatteko te olla koko porukka vai kuinka? Koko tiimimessi. Ja paljon onnea voittajille.